Santeri Haakana, numero 77 puolustaja. No ei nyt oo oikein ehkä mitään semmoista yhtä, että tossa esim. Viime kaudella oli vähän erilaisia. Oli snatea ja snakea ja vähän tämmöstä, että en mä oikein tiedä itsekään mistä ne on tullut. No varmaan semmonen aika moderni puolustaja, että niinku hyvä luistelee ja tykkää pelaa kiekolla. Että aika semmoista perus moderni paki pelaamista. En nyt tarkalleen muista kautta, mutta olisiko siitä 6 vuotta sitten C-junnuihin tuli Jokereihin ja oon kyllä tykännyt, että hyvä seura, hyvä organisaatio että, ja mielellään jatko. Joo, en osaa sanoa. 2 ollut finaaleissa C-junnuissa ja A-junnuissa, mutta molemmissa on tullut takkiin. Että varmaan ne finaalit sitten kuitenkin tähän täytyy sanoa. No olihan se niinku iso juttu, että ei ole ennen oikeastaan ollut tolleen faneja ja eikä varsinkaan tossa sarjassa muilla joukkueilla ollut noin paljon, että oli niinku hienoa ja iso tuki niiltä. No tärkeä seura. Tälleen itsekin just pelannut jo aika kauan ja edelleen. Ja Faija esimerkiksi voittanut Suomen mestaruuden Jokereissa. Niin no pelaajina en tiedä, onko hirveästi mitään samaa. Ei varmaan pelipaikka. Jani Rita, Steve Moses, ehkä Väänänen. Jotain tällaisia perus, ketä nyt on pelannut kauan. No totta kai, että pääsis niinku vakiinnuttaa pelipaikan tuohon Mestisengiin ja pelaa siihen ehjä hyvän nousujohtaisen kauden. Sanotaan nyt vaikka toi Kuusla, se on aika monen velho. Ehkä Rasmus Dahl. No se on kans semmonen moderni pakki, ehkä hyökkää vähän enemmän ja taitavampi kuin ite, mutta sitä kattoo niinku ylöspäin. No ei oo yhtä voimabiisiä, mutta Wallbeatit. Sieltä tulee aika kovia kyllä kappaleet, kun käy vähän kattelee. Varmaan tämmönen. Viime kaudella oli huikea meininki hallis. Toivotaan, että sama jatkuu ensi kaudella ja ehkä vielä vähän kovempaa.